Onko meillä muuta? Tai jotain, jos tästä löytyy jotain saalista. Ei varmaan kakkalahvia vielä. Ei. Yksi kakka. Mulla oli paljon enemmän. Mihin susi hävisi? Mä oon tulos siihen nokkelle. Mä että se oli mun perässä. Niin mä... Ei, mä otin vähän... Nyt sitten etsitään saalista. Täällä on varmaan tällä vasemmalla. Ainakin aikaisemmin pyörii jatkuvasti. Tuolla on pronttosaalus. Tuo on yksi parasaari vasemmalla. Niin on. No tässä. Tuossa on stegosaurus tuossa. Ei, tuolla olisi yksi tämmönen putuava juttu. Putuava juttu voisi hakia. Ei, täällä on yksi sika. Ei saa. Sen tuon on alfa-raptori. Yhtä aikaa pitää tappaa. Fakku, se lähtee nopeasti juoksemaan. Se on level 29. Fuck. Nyt varovaisi. Ja taas kalliolta alas. Ja tuo saurus suuttu mulle. Tapetaan se. Sylki saatana. Mä saan yhden parasaaruksen listitty. Tää oli kolme. Muija ei kannattanut käyttää muuta vastaan. Mä en mun pitää tuolla. Mä en saa tapoin. Sekin ainakin. Olin kyllä lähellä kuolla. Mä oon tässä sinun kanssa. On vielä toinen jossa. Mikä toi? Toike. Tossa on kolme parasaurus näitä. Taas tossa. Näitä kolme näitä liskoja. Pikkuliskoja vai? Niin. Kysymys vaan, että missä? Tässä on toinen. No. Jahtaa minua. Se lisko vai? Niin. Mikä lisko? Siis tuo iso? No se iso.
on tulossa, älä jää siihen kiven taakse. Nyt se kääntyi pois. Katsotaanko saako tätä, tämäkin on varmaan 2-5 näin. 3-5. Joo, mulla on jonkun verran nahkoja, 21. Mites sul? 32. No niin, eiks niistä tule olemassa olevien kanssa jo tarpeeksi? Äkkiseltä kun miettii. Ne oli 30 jotain siellä. Vaikka siihen. Tosin nuo hätsikatot ja nuo vois heitä. Mä en kuitenkaan enää tee ja niitä on niin helppo tehdä vaikka nyt tarvitsen. Laita tänne missä on tätä kakkaa. Ilmeisesti teit sen sen kakkalaatikon. Lohmohan sitä oli tekemässä. Niin, siltä mä kysynkin. Mä pistin tänne yöpöytään, niin noi lihat mätänemme. Saa niillä tehdä toki muutakin kuin märättä, niin. Onhan tuo aika näpäkän näköinen kyllä tuo. Lattia. Mihinkö sä rupes nyt tekemään? No mä ajattelin, että jos tähän tekis tämmösen varaston. Aa. Aluksi. Joo. Eikö se oo ihan sama vaikka rakentaa? Onko se vai haluatko sä mieluummin, että se olisi tuolla kivien välissä? Ei. Niinku se edellinen peissi. Mä mietin, etteikö se oo sama tähän aukkeellekin rakennettu.
on parempi minusta tähän, kun saadaan paljon isompia. Niin, nimenomaan tää on tämmönen tasainen iso alue. Puretaan nää olkimajat helvettiin tästä, kun sitä mukaan kun saadaan rakennettua taloja. Mutta limestone on kyllä vähän ongelma. Se vaatii level 15 ja mua 11. Mut se vaan puhuit siitä, että... Niin, se on... mä poimin tuolta kakkaa hirveet määrät. No niitä on. Mä syöt tuolla siellä. Tuossa on tota aku. Kysyttelen loppuun tämän meidän ratsukan. Come on.
Sanotaan näin, että mä veikkaan, että semmoset ihmiset, jotka on eliteen kokeillut pelata kovasti ja todennut, että se on tylsä, niin ne ei varmasti ole hankkimassa No Man's Skytakaan kovin innoissa. Semmoset tietysti, jotka on eliteen pelannut ja tykännyt siitä, niin ne taas on sitten tosi innoissaankin hankkimassa No Man's Skyta. Joo, onhan se. Kuuluuko sinne? Kuuluu. Vittu, mulla on tuo vitu äänikortin liitin menossa paskaksi. Emo-levyistä. Joo. Hyvä syy päivittää tietokone. Se on aina, kun se menee rikki, niin hyvä syy päivittää. Niin Elitessähän pystyy käymään kauppaa sentä muijen kanssa. Sinänsä Elite on vähän laajempi. Ja lentämään muiden kanssa. Kohtapuoliin jopa samalla aluksella. Ja se oli se ihmepeli se. Missä te ostitte ne vitun kalliit alukset. Star Citizen. Joo. No. Joko se on pelattavissa? On, siinähän pystyy jo lentämään avaruudessa porukalla samalla aluksella. Joo. Eihän niinku valmis ole lähimaillekaan. Tai parempaan suuntaan. No, siellä on. Minun kanavalla YouTubessa on videota, kun me pelataan, niin sieltä vaan. Joo. Kohta pääsee fyssarille murjottavaksi. Niin? Fysioterapeutin. Niin. Vähän luksusta. Mitä modeja nää laitat Witcherissa?
Se oli joku... Mitähän siinä oli? Oliko siinä jotain... Mitä helvettiä siinä oli? Grafiikkahoppia. Niin mun mielestä se oli jotain johonkin siihen craftingiin ja level upiin liittyen joku semmonen, että kun... Jotenkin se on tosi rajoittava vanillana se level up ja crafting systeemi siinä tai se... Mä en muista enää ihan tarkkaan. Mitä se, miten se meni? No onhan se loppujen lopuksi. Ei tässä kauheesti. Mut se perusidea siis oli mun mielestä se, että se level up ja se niinku miten sä valitat niitä taitoja ja kaikkea näin, jotenkin se crafting system, kun sä teet niitä miekkoja ja niitä siinä. Niin se oli jotenkin niinku tosi semmonen suoraviivainen polku. Että siitä ei niinku pystynyt paljon poikkeamaan siinä niinku vanillana. Ja sitten se modi, minkä minä asensin, yksi niistä, nyt se olennaisin modi, niin se muutti just sitä. Hitto, kun aina kerkiä virittää sen jakson vielä. Niin, mutta se pystyt ottaa, kun se painat vaikka sitä kakkosta tai sitä jouskaria itten, se ottaa sen pois. Tota ei vissiin pysty meidän leveleille ottamaan vielä. Ei, se taitaa olla yli. Meikä pääs. Mikä taas on ensi jos? Ootapa, mä katon kohta. Tossa on nimittäin tuonne kaulusliska. Oli. Tässä sait siltä. Narkotikkia ainakin oli siinä. Mihin, onko se vielä siellä? Oot. Mä oon tota levelillä 27. Ai niin, tossa on tuo lukea. Se on nimittu niin, mitä se rakentelee. 8 narkotikkia ja jotain tätsiä siellä oli ja olisiko siellä ollut pari nahkaa ja jotain tämmöstä. Narkotikit ennen kaikkea. Tässä vaiheessa. Mennäänkö beissiin? Onko sun liha? On mulla liha. Mulla on 18 plus 19 liha. Onko niitä menossa pahaksi milloin? On yksi on mennyt jo. Niin, niin, mutta 5 minuuttia nyt... spoilaa ja 9 minuuttia spoilaa toinen. Joo, ota se 5 minuuttia ja tee sillä, että pistät ne yksitellen. Sun inventori. Niin silloin ne spoilaa kaikki kerralla. Jos ne on paketissa, niin ne menee yksitellen. Joo. Saadaan tehdä lisää narkotikkaa. Viis nuolta. Vielä saisi jonkun saaliksi, jos tässä näkyy joku elukka matkan varrella. Mulla on 37, kun otin sen. Olos. Tommonen, joka juoksee kovaa karkuun. Norsu olisi tuolla metsässä vasemmalla. Perässä on yksi. Saatiin sitten. Joo. Voidaan me tuommoinen norsu käydä ottamassa. No en mä
tiedä enää jaksako. Mikään tässä nyt on nahkoja ja... Mennään rakentelemaan... Roinat kunta. Niin, mä oon kato noussu leveleitä aika reippaasti, kun mä oon tässä työskennellyt koko aamupäivän ja koko päivän päivän silloin tällöin käynyt vähän jotain tekemään. Mä tarvin sitä, yksi asia. Pystyykö tuohon varastorakennukseen? Mitä? Niin ajattelin, jos olisi tuonne ylös saanut johonkin kohtaa ton vesivaraston. Miksi just siihen varastorakennukseen? Katolla. Pitää katsoa, mihin se laitetaan sitten. Mut miksi just siihen varastorakennukseen? Miksi sä haluat sen sinne? Meinaatko sä jonkun kasvihuoneen tehdä viereen vai? En mä tiedä. Eikö se tässä olisi ihan hyvä tällä puolella? Olisiko se parempi tuolla puolella? Tässä, tällä sivuilla sinne mä naurin koko. Ajattelee loogisesti. Niin tässä. Miksei sitä voi tehdä sitä vesisäiliötä erikseen tähän pohjasille ja oma niinku... Joo, voi. Silloin ekassa peississä aikoin. Voi, näin mitään. No täälläkin on yksi jousi, täällä pöydässä. Ai, no se on, mä muistin väärän laatikon. Okei, no... Et laittanut kompostiin sitä sun ruokakuppi. Ei. Niin siis sekö oli se elukan kyyvissä? Noniin. Joo. Mä otan tämän harmaan jäpästä. Hey ho silver, ja se tarvitaan. Lähdetäänkö me täällä? Ja muuten sen ison liskon alassaanti. Niin. Näin videon. Tuolla on raptor. Päästäisköhän me tuolle kivelle se? Jos se tulee samasta suunnasta, niin... Tää on liian jyrkkä kivi, emme päästä kiipeämään siihen. Päästäänkö? Vauhilla. Niin vauhilla, että mä kehyppäsin. Ja... En osunut. Tähän kuoli helposti. Hyvä niin. 4, 8, 14, 16, 19, 20, 3, 25. Tuolla on tommonen norsu. Saataisko me tapettua sen ennen kuin se juoksee karkkuun? Niin. Ja miten sen ison linnun saa ales? Niin. Kotka. Täällä koska. Joo. Grapple hook. Ja sillä hypätään sen linnun selkään, eikö? Niin, niin. Sitten sillä grapple hookilla otetaan kiinni siihen kotkaa. Ja sitten komennetaan sen hyökkäämään sen kimppuun. Ja just kun se on tarpeeksi lähellä, sitten sanotaan, että pysäy. Hedetään pysäily. Ja sitten ammutaan sitä. Okei. Ootko valmis? Joo. Haha.
Osuin. Joo, se kuoli. Hyvä. Mulla on niin paljon haidia, että mä saan tehtyä sen working table. Construction. Täällä nämä vaan toisiaan rakastelee. Kumpihan näistä on naaras? En ole hoksannut kahtoa, että mikä näistä on naaras. Tää on ainakin naaras. Olisit voinut täyttää sen vatsan niin tota hedelmillä. Saatais niin tarkoperein. Tässä smitti tehtiin. Missä se edes on? Onko se vielä auki kammalla? Se ei oo auki. Taas jos se smitti on täällä nyt auki mulla jo, niin otan sen sitten. Onhan se. Noin, nyt voi tehdä senkin. Arrow.
Meillä on jo yksi täkki. Narkotikki. Oli sun.